Tuli ujous, ei kiusata enempää. Se on nimittäin älyttömän hyvä maku se perunasalaatti. Ja tähän, jos tänne ottaa makkaran, niin ei kun jono on uudestaan ja jos haluaa toiseen, ei meillä mitään lasketa. Tää on kaikki ilmasta, niiden tarjoaa kaiken mitä täältä löytyy. Mites Roope siellä etenee siellä grilliä ääressä? Todella hyvin. Kaikilla on niinku selkeästi löytynyt jonkunlainen taktiikka. Siitä huolimatta, että muutama näistä kisaista hyppäsi tänne ihan niinku extemporeen, väitti, ettei ole niinku mitään mielessä. Tosi hyvän näköistä grillausta joka grillillä. Kyllä, me ollaan nyt 25 minuuttia juuri nyt grillattu, eli parikymmentä minuuttia grilli ykkösellä on täällä aikaa. Käydään katsomassa tää ykkösgrilli. Täällä oli ammattilaisen otteet, täällä on jo poljossa vetäytymässä. Ei otteet, ammattilaisen otteet, ei puhuttu ammattilaiset, vaan ammattilaisen otteesta. Hei! Täällä on vetäytymässä ja ilmeisesti hautumassa, onko täällä vihanneksia? Joo, siellä on vähän semmoista salsaa ja leikattua valkosipulia ja kaikkea jännää. Kyllä, ja nyt meni ekat lihatkin tohon jo. Parikymmentä minuuttia on sulla aikaa ja... tilattiin jo ruokaa, asia selvä. Tää menee hyvin tää homma. Katsotaan toi seuraava paikka vielä. Täällä on jo aika iso repertuaari täällä paikan päällä. Mitä täällä, onko jälkikasvu nauhoittelemassa? Kiinnostuneita väriä pitää saada pöytään ja vielä lisää laittaa. No niin, kyllä, hyvältä näyttää. Nyt alkaa tulla noita tuoksuja täältä grilleiltä, kun ihmiset on heittänyt noita lihoja vähän enemmän. No, se on ihme juttu, mitä niinku melkein aina vannoo, että nyt riittää grilliruokaa, mutta aina kun tuo tuoksu tulee snorkkeliin, niin ei voi mitään. Hirveä nälkä. Joo, saman tien se iskee takavasemmalta. Katsotaan sitä riviä vielä eteenpäin, miten täällä on täytettyjä paprikoita tulossa ja ruokaa on paljon grillillä. Mitäs on tuolla hautumassa? Siinä on se pakollinen voi. Siellä on se voi. Siellä on jotain hautumassa voissa muhimassa kunnolla. Mies syö niin innokkaasti se itse, että ei hyvä kun pystyy puhumaan. Ja, mutta kyllä ruokaahan pitää olla aina kai vai kuinka? Tuosta napsii koko ajan. Siellä on löytynyt nallekarkkeja. Niitä saa muuten hakea tuolta kioskista sitten, jos täällä on enemmänkin lapsia. Ja ihme, ettei ole vielä palloja hakenut itsellenne. Haetteko myöhemmin vasta? Joo. Kyllä niitä saa 4 asti niitä palloja siellä. Ja sitten meidän Suomi-popin edustaja. Miten se etenee? Hyvin menee, mut menkö? Sulla on tuolla vinkistä otettu vaari, sulla on tuolla näitä vaahtokarkkeja kaikkiin pöydällä. Juustopalot. Tikkuja ei ole. Ei ole. Se on vähän niinku erästä riippuu aina, että onko niitä vai ei. Että Vähän aurajuustoa olisi kaivaa. Aurajuustoa ja tikkua kaivataan täällä. Katsotaan mitä noihin seuraaviin eriin tulee. En voi kertoa vielä tässä vaiheessa.